No niin, kauppakassia taas, saatana. Kaupallinen kassi. Ahistaa taas pyörit kaupassa. Ei ollut perkele sipulikuutiot, niin joutuu ostamaan normisipulia. Jauhe lihaa, sika, possa, nautaa. Possa, nautaa, flooraa. Lisää sipulia, nää täytyy heti pilputa pakkaseen, ettei nämä piloille. Sitten tällainen valkosipuli, rilli, salaatti. Jotain vehnäjauhoja, en tiedä mitä pitäisi kastikkeeseenkaan heittää, mutta toisaa kelvata. Täytyy tehdä jauhelihakastia nyt välillä. Saa noin paskat pastat syötyä, mitä on tuolla jääkaapissa. Kun ei ne maistu miltään. Heitetään vielä tommonen sekaani, niin tulee hyvää makua. Sitten kävin apteekissakin ahdistumassa. Jotain lääkettä sain. En saanut kaikkia, mutta en ole kaikkia vielä tarvi. Verespainelääkkeet, ne antoi näköjään kaikki. Ja verenohennuslääke. Joo, ei antanut vielä tota. Tätä ei antanut vielä. Sitä nyt vielä on täällä. Joo, kaikki muut sain. Insuliiniakaan ei tarvi vielä. Joo, tällaiset pienet kauppakassit. Pitää ruveta vissiin jauhel lihakastin tekoon. Näihin kuviin. Ai, kova on orakka. Yksi purkin lio ja silputtu. Siinä olisi loput. Tulee näistä ainakin toinen purkilli vielä. Nenä vuotaa ja silmät vuotaa. Tää rankkaa hommaa. Kyllä tässä melkein tunti vierähtää, kun nää saa pieniksi. Puoli tuntia ainakin. Varovasti, ettei tuossa sormia haavoja taas. Kohta on pilputtu nääkin. Sitten ruvetaan jauhelihan paistoon. Nonni, urakka tehty. Kovaa homma. Kyllä siis se tunti suunnilleen meni aikaa. Hitaasti ja rauhallisesti. Joo, nyt on 3 purkillista. Pistetään niistä varmaan 2 pakkaiseen. Ainakin 2 pakkaiseen. Joo, nyt pitää ruveta paistamaan näitä lihoja. Ei tässä nyt kummemmin kuvata mitään kastikkeen tekoja. Kyllähän nyt jokainen osaa kastiketta tehdä. Vehnäjauhoilla vähän suurustellaan ja sellaista. Tai näihin kuviin. Tää on se kovi homma, tää sipulin pilpunta. Tai näihin kuviin. Heippa hei taas.